Kokoomuksen puheenjohtaja Alexander Stubb. Kiitos, kiitos. Mikä erottaa kokoomuksen muista puolueista? Se on varmaan talous. Säännellään kuoliaaksi ja verotetaan kuoliaaksi. Jos valtiovarainministeriö ja Suomen Pankki kertoo meille, että 6 miljardilla pitäisi sysätä tätä velkaa meidän lapsille ja lapsenlapsille, niin me olemme sen valmiita tekemään. On vaikein asia, johon kokoomus on valmis sitoutumaan. Tehdään yrittäjän elämästä todella raskasta. Meillä on 300 000 yritystä, josta 170 000 verotetaan kuoliaaksi. Mulla on raha. Sitähän ei oikeastaan kukaan muu kuin meidän kotiväki voi tietää. Kun ajatellaan kokoomuksen imagoa, niin väitätkö, että menestyksellä ja rahalla ei ole niin kuin senkaan mitään tekemistä? Kokoomus on niin sanotusti menestyvien, rahakkaiden, varakkaiden puolue. Onko miesten asevelvollisuus mielestäsi tasa-arvo-ongelma? Mä en lähde vastaamaan tollaisiin kysymyksiin, en televisiossa tai muutoin. Ne on henkilökohtaisia kysymyksiä. Nimeä suurin uhka, jota vastaan NATO olisi hyvä turva. Kokoomus. Me perustamme meidän näkemyksen valtiovarainministeriön lukuihin. No otetaan ihan loppuun vielä tiivistys kaikesta tästä arvopuheesta. Mikä on sun mielestä se arvo, jota sä toivoisit, että suomalaiset muutkin alkaisi niin kuin enemmän nostaa esiarvosta? Että naiset eivät pysty tekemään samalla tavalla kuin miehet. Säännellään kuoliaaksi ja verotetaan kuoliaaksi.